tässä tosiaan tehdään taas taikatemppuja ja mikäli älyätte taas tämän tempun, niin älkää kertoko kommenteissa. Ja nämä on erittäin yksinkertainen temppu kanssa. Ja tässä on nämä 2 kuningasta, joille mä nyt etsin vaimot täältä pakasta, kun ne on sitä niin kauan etsinyt. Ja sanopas jossain vaiheessa stoppi. Stop. Jaha, sanoit sitten ekan kohdalla. Sanottais jossain vaiheessa stoppi. Stop. Siihen. Sitten ne on siellä oikein päin mä etin ne ja sitten niin on siinä vieressä. Tosiaan löytyy jotenkin aivan kuin... Tässä niinku ihan vierekkäin. Ja... Pakkaan sivuun. Ja ne tulee, jos en muistanut sanoa vielä, niin ne tulee olemaan sitten samaa maatakin vielä. Koska. Ja siinä on paria. Ja älkää kertoko kommentoissa, että mikäli älysitte tämän tempun, miten tehdään, älkää kertoko kommenteissa. Ja ehkä ensi kerralla saatan jopa kertoakin ratkaisun tähän taikatemppuun.